Ruse kuoli. Meikä on huonoin pelaaja. Oho, on tullut proppi heitti Mistä muhaan tää mut. nimi vaihti? No ei. Joo. Nyt Teemu jää tähän. Näet sitten mitä tää joka ampuu äsken. Näet sit tässä. Joo. Käy Missä tänne. Tässä. Takana. Se missä? Ei, tässä Kineksiä. on AK:lla. Joo, Vittu mitä tapaa moi. nyt. Joku tää meinas ampua mua. Ei, mitä vitsiä, joku tuli. Oi. Nyt mie käyn. Eikä oo näke. Nyt pitää kämppiä, nyt on hyvä meno. Herutella kovimmat CS-pelaajat tosi. Totta kai. Mm. Ever. Näin itse kun Saa- lähe